aivan taskaikille. Tervetuloa jälleen kerran Super Mario Maker 2 pari. Ja sori, jos mun ääni kuulostaa ihan hirveelle. Mun ääni kuulostaa se tekee hirveelle, että mä nauhoitan tätä suoraan tällä mun headsetin mikillä. Koska mun tietokone emolevy päätti hajota. Ja niinku just sille, että mulla oli tarkoitus nauhoitella Mario Makeria ja kaikkea muitakin kivaa. Sit mä yksi päivä herään. Tarkalleen ottaen lauantaina. Mikä päivä lauantai? 13.7. painan nappia mun koneesta, yhtäkkiä se käynnistyy. Se ei postaa lainkaan. Ja sitten se saa mun minuutin päästä, kun se on ollut päällä. Joten mulla ei ole mitään vielä nauhoittaa, mutta onneksi mulla on mun tämä trusti, mikä nyt teille ei näy, tai yleensä ei tietenkään mun kone teille näy, mutta mulla on tää kannettava, jota mä vien aina laneille, kun mä tosissaan menen sinne käymään. Tää todennäköisesti toivottavasti nauhoittaa, jaksaa nauhoittaa, tää ei ole mikään maailman nopein, mutta se on niinku tarpeeksi hyvä pelatakseni joitain pelejä. Joten kokeillaan, katsotaan, ja sitten mä nauhoitan tää mun niinku tätä webkameraa mun MacBookilla. Mulla on niinku kaksi kannettavaa tässä toiminnassa. Anyway, mennään suoraan. Mä haluan nyt tänään, koska mä en tiedä yhtä, miten tää nauhoitus toimii, joten mä haluan ihan ensimmäisenä mennä pelaamaan tää niinku JMin kenttä, koska JM on tehnyt kenttiä kanssa, niille jotka en tiedä, hän on kanssa tehnyt näitä kenttiä, joten mä jostain kumman syystä aina vaan en oo pelannut niitä, mutta nyt ajattelin, että nyt herranjestas, nyt me pelataan niitä. Joten, yeah, let's go. Toivottavasti hän ei poistunut hänen kenttiä. Eihän se on JMYT. On Bossicalypse. Joo. Niin, 3% niin kuin win rate, joten tää niin vaikuttaa jopa ihan OKlle. Joten, ja 8 sekuntia world recordi. Onks toi sekunnissa? On. 8 sekuntia. Okei, okay, let's go. Toivotaan, että tämä oikeasti menee hyvin tämä nautus, herra jumala, mua niin ahistaa. Ja tämä ääni varmaan tulee olemaan ihan hirveän kauhean teille kaikille, koska mä nauhoitan tätä tällä edelleenkin tällä headsetin mikillä. Okei. Okay. Oh, tässä on aika... Eikö ei ollut aika... ei ollut aikarajaa, vaan iski paniikki tuosta musiikista. Okei, okay, kokeillaan uudestaan. Sinä siinä. Alright, sä tuut sieltä. Nope. Mä oon tässä näin. Oh god. Man, okay. It's okay, it's okay, it's cool. Wait, what? What? Wait. Eiks mä muka... Okay, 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 okay. Pudota sinä, get... Oh god. Oh god. Mä unohdin, että oli tää Super Mario Bros. 1. Koska siinä on just tää pointti, että tässä on niinkun vähän pomppusa... Oh god, oh god. Niinkun pomppusa, tai niinkun... Mitä mä teen? Mitä mä teen? Niin vähän niinkun leijuvampi tämä loikka. Ei niinkään pomppusampi, vaan niinkun leijaa. Mä leijaan paljon kovemmin. Okei, okay, sä putoot, sä tapat sen. Got it, okei. Okei. Okay. Oh god. Oh god. Oh, wait! Mun pitää kerätä ennen kuin toi tappaa ton. No, elikkä tässä... Okei. Okay. Alright, okei. Okay. So that's how it is. That's how it is. Sit on, that's how it is, that's how it is. Okei. Okay. Oh god, mä ahistan noin. Lakka nää äänet. I've had enough with your sounds. Oh god, too much shit happening. Okei, okay, joku on saanut tän 8 sekunnilla menettänyt. Tässä on pakko olla joku semmonen... niinkun... Joku, oh god. Mun nauhoitus pätkäs. Etkä se kuollu nauhoitus. Et hyvä, tänkaan. Mitä mä kuulen, kun... Mä kuulen tää sivu... Niinku mun sivuilla tolla niinku, et mitenkä mun kone yrittää niin kovasti... Kovasti perässä tässä, oh god! Oh god! Oh, wait, miksi sä et kuollu nyt? Oh, oh. Fuck!
Vitsi, tää on tosi huono idea ruveta pelaamaan tämmösiä kenttiä, kun mulla pitäisi olla precisionia, mulla pitäisi olla sellaista meneillään, mutta mulla ei ole mitään muuta meneillään kuin se, että niinku mulla saattaa nautus aina välillä pätkästä ja sitten mikään ei ole hyvä ja oikein osuvaa, mä menen tästä näin, mistä mä menen nopeasti. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god! Nooo! Okei, tää ei ole pitkä kenttä. Kiitos luojan. Jamel... juokse suoraan sit siihen... sen... Beatlen peppuun suoraan syöksyöny sinne peppuun. Koska pepassa on hyvä olla. Okei, okay. nyt mä tiedän mitä odottaa. Paitsi toi, että mä... ei mitään mun... Headsetin mikki ei tuu niinkin todellakaan... Hui saakeli tuo säikäytti. Niin mun headset ei tuu todellakaan pitämään tästä mun ääntelystä. Koska mulla olis mahdollisuutta nauttaa tuolla mun oikealla mikilläkin. Mut mun pitää ottaa siihen, koska tänään on sunnuntai kun mä nautan tätä, niin kaupat aukee vasta 12. Mun pitää ottaa se, että mä saan USB-hubin. Koska mä en omista sellaisia, koska kuka skrubi, jolla on semmonen hieno... Oh god. Hieno... Mä en tarvi tota. Kattokaa näin. Näin mennä. Mä en pysä ottamaan tossa nyt. Oh god. Mä sanoin, että mä haluan jää pysähtyä ottamaan tota. Koska mä menen nopeesti. I'm a fast son of a bitch. Witness me. Mikä tuo hitboxi on tuo Cycle Beatle? Miten se peppu on tappaa minut Cycle? Antaa olla, fuck it. Mä otan sut mukaan. Okei, mä en ota sun mukaan. Mä tapoin mun ensimmäisen... Oh god! mulla alkaa kärsivällisyys loppumaan. Sorry, JM. Okei, noista ei lopu kärsivällisyys, koska se on vaan minä ja mä oon tyhmä. Mutta mulla alkaa... Kärsivällisyys loppumaan. Pikkuhiljaa. Mä tein saman jutun taas! Miten mä en tajunnut sitä, että se on sama juttu, sä kuolit samaan tyhmään juttuun. Mä pääsin jo loppuun asti. Ja mä todisin kaikille, että se on mahdollista. Niinku monille se on jo ollut mahdollista. Okei, okay, kantamit. Mun ei tarkoitus mennä sille, että mä putoan. Sit mä ootan, että se menee se toi juttu ohi musta, mut se ei mennyt ohi musta. Oh, se tappaa sen silti! Mä luulen, että se ei tapaa sitä. Miksi toi, kun se tippuu silleen sen naamaa kohden? Tuo ei nimittäin kerkeä osua siihen naamaan, niin sen takia. Okei. Okay. Mä tiesin, että se oli tulossa. Mä tiesin, että se oli tulossa sieltä. Mä tiesin. Mikä toi hitboxi oikeesti on? Se on niinku... Mä olisin ajattelisin, että tossa kohtaa mun olisi pitänyt pysty vielä kävelemään sen päälle, mutta on niinku näköjään aika piirun tarkka siitä, mihin kohtaan sä hyppät näihin Beatleen kohdalle. Mä toistan huonoja virheitä, koska mua ahistaa kokea tää fiilis, että niinku nauhoittaako mun kone enää vai mitä tässä tapahtuu. Ja mun pitää saada videoita kumminkin tehtyä, koska mä en... Mitä mä pelkäsin tossa, että mä en niinku voinut tehdä mitään. Niin mulla on se, että mä mulla nyt on niin monta asiaa... niin monta asiaa, mikä mua ahistaa tällä hetkellä. Ja stressaa, niin mä en pysty keskittyä tähän pelaamisen tarpeeksi, ja nyt mä yritän mennä vaan nopeemmin. Joka tarkoittaa sitä, että mä tuun tekemään virheitä! Mutta enpä oo koskaan niinku tehnyt tämmöstä setupia elämässä. Niinku millä mä nauhoitan Mä vihaan tota, miten slice Mario on tässä, se on niin luikas kaveri. Niin mä vihaan sitä niinku, että... Tai niinku, en oo koskaan tämmöstä setupia. Tee nyt! Tämä nyt mene. Mä en sinällään tarvii soja, mutta mä otan sut silti. Ihan sama.
Tuli, älä tule sieltä! I did it. I did it. I did it. Okei, okay, hei, hei, mä tein sen. Kiitos, JM. Tuli kiva fiksu kenttä. Mulla oli 20 sekuntia. Herra Jumala. Joku vaan päättynyt silleen, se vaan juossut niin läpi. Mut joo, tää tosiaan mä haluan vielä seuraava JM, mikä on se seuraava JM kenttä. Tuossa. 3, 6, 7 alkaa kaikilla kirjaimilla, herra jestas. Herra jestas. P2H. JSF. JSF. Niin tämmöistä setupia en ole koskaan tehnyt, missä mulla on niinku tosissaan... Nauhoitan kahden kannettavan kautta tätä. Koska mä en kehannu enää ruveta heittää tohon mun kannettavan kiinni sitä, että mä vielä nauhoitan tätä mun webcamia, koska tässä on jo menee niinku mun ääni ja sitten vielä tää peli. Ja täällä on niinku jo nytte ongelma täällä... Oh god. Täällä... Fuck. Oh. Oh, oh. Please, anna mulle jossain vielä, oh god. Okei, okay, thank god. Niin, anna mulle vielä jossain. Jazz, oh god, nice. Oh, thank you. Kyllä JM tietää, että ei saa olla kukkapää. Ei pidä olla kukkapää, koska jos oot kukkapää, it's not fun. Oh god. Okei, okay, okei. Okay. Mä en uskalla mennä tonne. Enkä tonne. Mä en uskalla mennä minnekään. Okei. Okay. Okei, okay, hello. Hello, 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 hello. Fuck. Okei, okay, mä menen tänne. Guide. Oh god. Oh god, oh god. Oh god, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay. Oh fuck. Fuck. Shit. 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 Okei. Okay. Mä hei! Okei, toi nähtävästi oli toi toinen reitti semmonen niinku hankalempi, että jos sä missat ton loikan justiinsa, niin niinku oh god. Pysä, please, thank you. Niin mä näen sen niinku sen... Okei. Okay. Mitä mä teen? Herra Jumala. Mä oon tyhmä kuin mikä, oh god. Wow! I kill myself just to be happy! Okei. Okay. Nyt älä missaa tota loikkaa. Toi loikka ei ois vaikee. Niinku nää. Nää ei ois vaikeeta. Sä oot vähän off-center sä yks, mutta oh god. Oh god. Oh hello, mutta ei. Se meni siitä. Kuole. Kiitos. Okei. Okay. Onneksi mä saan tästä tän. You know, you go away. Älä, oh. Okei. Fuck you! God fucking damn it! Please oo siinä sieni. Yes. Okei. Okay. Joo, tossa vaiheessa on ihan sama kuolla, koska menetät sun sienen. Ja mä veikkaan, että tuolla myöhemmin ei tuo oli toi vika loikka tossa nimittäin. Voi Jeesuksen kevät. Kuinka vaikea se on tuokin osata niinku osua tossa? Osua. Mä sanon osua maa paljon, koska mä osun paljon. Oh god. Ajoo tosiaan pielessä. Wow! Mä päätin niinku mennä oikeesti yrittää niinku vähän pitkälle mennä. Thank you! Okei. Okay. Noni. Nyt. There we go. Ei mitään. Ai, sienekin olisi ollut sieni. Miksi mä otin ton sienen, koska mä en tarvii sitä. Mä pois. Se ei loikannut, you know. Se ei loikannut, se ei tehnyt sitä, mitä sen piti tehdä. Sinä teet. Okei. Okay. No, okei, okay, nyt mä otan sen. Okei. Okay. Nyt mun ei pidä niinku turhaa ottaa näitä saakelin sieniä tällä niinku tyhjän paattilta. Näin, ei mitään hätää, hei.
älä... MacBook mene sun kaat. Sillä on vähän liian tylsä, okei. No, oh no! Fuck! Ei, minä haluan mennä tonne. Täällä on... Mene sinä pois. Get away from me. Oh god. Mä nyt toi... Jos nyt mun webcami ei nauhoita, koska mä en tiedä yhtään niinku mitenkä tää toimii tässä... Tai MacBookissa on vähän hassua, miten sä nauhoitat. Tai siinä on MacBookin sisäisesti rakennettu niinku nauhoitusjuttu. Mut hittoko mä en tiedä ollenkaan, miten se oikeesti toimii. Voisiks mä yrittää? Voisiks mä et yrittää? Ihan pienesti voisit mä niinku yrittää. Joo. Mä menen aina tossa ensimmäisenä. Sit sinä, you son of a bitch. Okei, fuck it. Okei, mä oon vielä hengissä. Okei. It's cool. You know. It's cool, mä selvisin. Otan tästä sen sieni, koska tässä oli yllätyssieni. Mä jätän sut rauhaan, et mä nyt en tee mitään tyhmää sulla. Sit te saatte mennä tarpeeksi alas. Fuck you. Sä saat jää siihen, pysyä hengissä. Okei. Fuck you. Okei, mä menen. Mä menen tänne. Mä kokeilen tätä, okei. Thank you. Oh god. Oh really? Tossa sun varpaat. Ah shit. I'm so afraid. Ei mitään. Ei tää ei oo niin vaikea kuin mitä täältä olettaa. Fuck. Wii. Otako Sami on vaan niin tyhmä. I'm so Wahui! Oh my god, mutta hei tässä olisi... Älä mene vielä minnekään. Älä Mario liiku minnekään. Herra Jumala, mä säikän, että se kuolee tohon, koska se on sun varpaat siihen. I did it. Ja taika! Tai ei se ollut vaikee. Mikä vitsi mulla on niinku ongelmana tossa? Why? Why am I so dumb? Se oli kiva kenttä. I like it. 22 sekuntia, herra Jumala. Teams tuli ihan sekas. Okei, ja nyt oli sitten vielä... Joo, tosissaan niin kuin varmaan ymmärrät, että tämä video on keskittynyt JMin kenttiin. Koska JM on hyvä kaveri, hyvä ystävä. Niin mä haluan antaa hänelle oman dedikoidun jakson. Sitten musta, oh wait. Sä et ottanut sitä X:ää. Hei. Peli, koeta pysyä mun perässä. Try to keep up. Se on vaan sitten naurettavaa tai hauska ajatella. Mä annan JMille dedikoidun jakson, missä mä nauhoitan huonommalla setupilla kuin yleensä. Sorry, JM. en mä tarkoituksella, okei? Okay? Kyllä sä ymmärrät, okei? Okay. Straight from down under. Platform like a bouncy marsupial. Elikkä Road to Nowhere. Elikkä tää on just tosissaan jäljennys tosta Crash Bandicootin ykkösen Road to Nowhere kentästä. Elikkä se kaikkien vihaama se riippu siltä kenttä. Jota esimerkiksi minäkin, kun mä pelasin Ensen Trilogissa se ykkösen läpi, niin huu boy, mä vihasin sitä. Joten let's go. Onneksi tää on sentään 2D eikä 3D, koska herran jumala. 3D näitä olisi varmaan vielä... Oh, hello! Hello, dude! What you gonna do? Sä hyökkät sinne, okei. It's cool. Mä näen. I can do this. Mä tykkään tästä Mario Sunshinein biisistä. Eikö tää Mario Sunshine? On. Onks tää niinku olevinaan se sika? Sika on tässä suoraan naama edessä ja mulla taas. Allergiat! Stop being so dumb. Mä en tiedä miksi valinta oli Super Mario Sunshine -biisi, mutta arvostan. Oh fuck me. Mä itse tosissaan haluaisin Sunshine joskus pelata läpi.
Mulla oli joskus idea, että mä menisin nauhoittamaan sitä. Mä joskus striimasin sitä herran vuosi sitten. Mä striimasin sitä englanniksi. Niin tota... mä haluaisin niinku, että mä olisin ruvennut tekemään siitä. Siitä useampi vuosi. Siitä varmaan 3 vuotta, kun mä oikeesti ajattelin tätä. Herran jumala, tässä on pitkä aika. What the fuck? aika käsitteen on ihan tyhmä. Mutta tota... Niin, sanokaa nyt. Wait. Okei. Okay. Yeah, all them one-ups. All them one-ups. One-ups to me. Wait. Miks sä oot... Vai? Toi ehkä tekee jotain hyvää mulle. Maybe. Mä ainakin haluan uskoa, että se tekee jotain hyvää mulle. Okay. Oh god. Oh god. Viimeinen loikka! Viimeinen loikka! Niin, mutta tota, anyway, mä ajattelin, olisiko se mä olisin niinku tehnyt ihan niinku Let's Play Mario Sunshineista. Koska silloin mulla oli vielä kaikki lisäksi toi... Kamekupeilla mahdollisuus nauhoittaakin. Tai oikeesti mä pelasin sitä Wiillä, mutta kuka pitää lukua, että millä sä sitä nauhoitat. Mutta anyway, mulla niinku oli se sille ihan idean... Mä luulin, että mä en selvinny. Niin sit mä lopetin vaan yrittämisen. Niin tota... Sitten kun kaskee koko ajan kaskee ajatus. Niin... Nyt mulla ei sinällä ole oikeastaan... Paitsi mulla saattaa edelleenkin olla se capturekartti jossain. Millä mä nauhoitin, pystyin niinku kuvaamaan tuota niinku vanhempiakin niinku konsoleita, jotka ei mennyt tuolla... Oh fuck, niin sä tulit nopeammin päälle kuin mä luulin. Niin millä pystyi niitä vanhempiakin konsoleita... Voi herra jumala, mikä... Mä oon hirveen Twitchi! Tässä on ongelma niinku Twitchillä, mitä mä tarkoitan niille, jotka ei ehkä ymmärrä semmoista hirveen niinku... Mä enkä tiedä niinku silleen... Niinku mä yritän liian paljon niinku... Korjata omia liikkeitä tässä pelissä. Ja sitten tapahtuu noita, että mä en dedikoi yhtään mihinkään korjaukseen, sit mä vaan puto alas. Mutta mulla on se ongelma! Mua pelottaa tää nauhoitus! I'm so afraid! Sorry, kun mä oon not afraid. Mä en edes tarvi sua. Mä oon parempi kuin sun. Mä menisin sanoa, että mä oon parempi kuin sinä, kenttä, mutta näyttävästi en. Hitto, mä vittin. Speedrun this bitch! No, speedrun this bitch! Ja tostakin mä oisin selvinnyt, jos mä oisin vaan dedikoitunut siihen loikkaan, joka niinku täyteen loikkaan. Mutta mua edelleenkin stressaa tää nauhoitus. Melkein sai mut. Se melkein halusi minua. Halusi minua poskeeni pistää. Mä en edes kaipaa tuota. Noin kun pitää ottaa vaan rauhaseen rennosti. Joo. Oh, tää on checkpointti, kiitos luoja. Limpampinampi. Oh, Master Mario Sunshine. Mut varmaan jos mä nyt niinku lähtsin... Jos mä nyt lähtsin tekemään Mario Sunshine pelailemaan varmaan... Silleen mulla ei oo mitään konsolia edes kytkettynäkin. What was that? What was that? Anyway. Asiasta kukkarukkuun. Mä haluaisin enemmän nauhoitella myös vanhempiakin pelejä, mutta kun uusia pelejä tulee niin paljon, mitä haluaa pelata, niin sit sä oot vaan silleen, että ei mulla oo aikaa. Kellä olisi aikaa enää nykyään niin kun nauhoittaa miljoonaa eri peliä, varsinkin myös vanhempia. Kun on olemassa, niinku nykyään tulee, joka kuukausi tulee mulle semmosia pelejä. Ja mä vaan haluaisin, oh god. I fucked up. Nope, en. Sitä minäkin. Kato, heti kun mun ajatus on Crash Bandicootissa, niin mä ajattelin heti, että mä olisi tarvinnut käyttää tuota tyyppiä hypätäkseni ton yli, mutta... Onneksi ei. Voinko mä mennä, okei, mä voin mennä tänne. Se on loppu, mutta hetkinen. Mutta hei. Mutta mitäs täällä on? Häh? Mitäs täällä on, häh?
Onks täällä vielä niinku joku secret ending, hä? Oho, so. Niin jos sulla on chance, okei. Okay. Okei, okay, toi oli kiva. Hehehe, toi oli kiva, että sä pystyt niinku silleen, sulla oli helppo pääsy pois, että jos tää tulee esimerkiksi sinne endless modissa vastaan, niin sitten sulla niinku on, mut se jos sä haluat lisää elämiä, niin sit se on niinku, saat hoittua ne silleen, että sä niinku vedät tulee. 36 sekuntia, Jesus Christ, ihmiset. Okei. Okay. Kauanko mä oon ottanut? I have no idea. Katsotaan tos nopeasti. Okei, okay, okei. Okay. Vielä nauhoittaa. Vielä nauhoittaa. Tossa, joo. QR 7. Hyvy. Hyvy. Ja S8G. Let's go. Oh god, vitsi, kun mä en ymmärrä mikä näissä kuulokkeissa on. Ei pysy mun päässä. Mun pää on niin hassun muotoinen. The lab from Grass Bandicoot. The final stretch before Cortex. Can you make it? Mä yritän, JM. Mä kovasti yritän. Kovasti yritän. Anteeksi, jos mä en päässä tätä läpi, mua pelottaa ihan hirveesti. Kun mulla on vielä sitten, tässä on just se ongelma, kun JM on mun niin kuin, hyvä kaveri ja ystävä. Niin sitten tässä niin kuin, on se ahistus meneillään siitä, että jos mä en pääsekään tekemään jotain. Niin kuin, tai jos mä en saakaan vedettyä jotain kenttää, sille että mä turhaudun niin paljon, että mä en niinku... Mä enää vaan niinku pysty niinku tota menemään vaan läpi asti. Niin sit mua ahistaa se fiilis, että niinku mä joutuis jättämään joku kesken sitten olla sille. Jaa. Niin sitten mun niinku mä vaan näytän huonolle siinä hänen silmissään. Niin se sit mulla niinku mulla on sellaisia niinku henkilökohtaisia niinku haaste tässä niinku tämä, että Okei. Mutta ei siis, pitäis vaan ottaa asiat vaan rennosti ja rauhallisesti. Kun asialla ei ole kiire. Millään näistä ei ole kiire. Niistä... Mä tein tuon saman! Tein tuon saman ongelman tuossa loikassa. Mun pitäis hypätä aikaisemmin tai hypätä tohon niinku... dedikoitu tohonkin loikkaan, että sä menee tolleen lyhyesti. Okei. Ei se mitään! Rauhassa mennään, niin hyvä tulee! Joo, tehdään tommonen hieno... Swoopadeja hyppyloikka. Koska miksei. Voidaan olla fansia ainakin, kun me mennään eteenpäin. Tulepa tänne päin, että mua niin ahista sinä. Kiitos. Thank you. Mä ton hypyn jo osasin. Mun aivot vaan päätti unohtaa se, miten se oikeesti tehdään. Okei. Let's go. Tässä olisi voinut juosta läpi tän niinku, ihan niinku täysin. Mä veikkaan, että tossa olisi ollut hyvä ajoitus tehdä tolleen. Okei. Okay. Ehkä pitää vaattaa enemmän vauhtia tehdä näin. Oh god. Miks mä... mä tein tommosen hätäloikan! Tommosen vitin hätäloikan tossa sille, joo! Minä en päässykään tota... Voi juman kautta! Mun pitäis vaan rentoutua jotenkin. Mä en vaan voi nyt rentoutua. Mut joo, tähän mun kone-situationiin, niin uudet osat olen jo tilannut, että niinku mulla, mä olin sit silleen, kun no emolevi meni rikki ja tälleen, niin sit mä olin vaan silleen, no hitto, mä sitten päivitän, Mä yritin taas course-correctaa itteni tuossa hypyssä, näettekö, kun mä niinku yritin mennä taaksepäin, mut kun ei tarvi, kun sä voit hakata siitä seinää, et sä pääsit siitä menemään. Niin sitten kun tota oli just silleen, no joo, no emo mennyt rikki, niin sitten oli silleen vaan, että tota... Että mä pääs päivitän sitten samalla niin kuin mun prossunkin uusiks. Ja tota... Sit vielä piti ostaa kanssa uusi keissi, koska... now I see! Niin sit siihen piti ostaa uusi keissi, koska... Wait. Mitäs järki tässä on? Sä voit räjättää ne blogit, eiks jä? Joo. Okei. Okay. Well, hello! Sinä olet äkäinen pikku otus. Hyö! Minä tule sit. Wait. Mun pitäis yrittää nopeasti tulla tähän. Okei, okay, eli mun pitäis painaa se... Tää ottaa tää P-switchi mukaan tästä. P-switch? Thank you. Noni. Mä haluun nähdä, mitä täällä on. I want to see. Näin aika noin! Pum!
pääomaosuus. Hetkinen. Oh, really? Oh, really? Oh, really? Mä en pääse etenemään. Jamie, mä löysin sun kentästä vähän niinku ongelman. Mä löysin ongelman. I found a problem. Shit. Mä löysin ongelman Jamien kentästä, jossa on joku tyhmä, joka vaan päättää sille. Mä pääsin mene tosta. Tosta jutusta läpi itten niin. Mä jään tuonne ikuisessa niinku ansaan. Nice. I found them exploits. Tai no ei toi ollu exploit, kun toi oli enemminkin niinku ei edes glitchikä, koska... Mikä nois loikissa on noin vaikeeta? Sori oikeesti edelleen, kyllä tää mun ääni kuulostaa ihan hirveen. Mä kokkelen tehdä silleen, että mä Mä en nyt en tiedä nahoittaako mun MacBookki nyt niinku sen mikillä, mut mä kuuntelen jälkeenpäin, että kumpi kuulostaa paremmin, tää headsetin mikki vai sit toi MacBookin mikki. Koska mä toivon ainakin, että se nauttaa, että mulla olisi periaatteessa, mulla olisi kaksi chanssiä. Toi on Isaklin pelottu, oh god. Ei mun pitää kyllä tehdä noinkaan, mut you know. Ehkä mä vaan sitten teen tälleen. Mä menen tänne. Ja mä menen takaisinpäin, että mä saan haettua tän jutun, mikä tuolla on tuolla oikealla. Terve sinä, kiitos, mene pois. Go away you! Se oikeesti meni go away. Okei. Easy peasy. Tää vaan älä puota sitä. Thank you. Nice. Okei. Oh god. No! Pieni tommonen Okei. Wait. Ei tässä ole edelleenkin on tää. Että tää ovi ei jää auki. Jos mä niinku yritän mennä tänne. En mä pääse. Okei. Mä en tiedä, kannattaako toi JM yrittää miettiä jotakin uudestaan. Että tuolta pääsis menemään. Tai tulemaan takaisinpäin. Jos sä kuolet tonne, niinku typerys, niinku Sami. Niin kannattaa miettiä toi ehkä uudestaan, että tietää tuollaista niin kuin ansaa tonne, että kun sä et vaan pääse eteenpäin. Mutta anyway, no niin, nyt se on todettu sekin. Että vaikka sä avaat sen oven, niin se peli ei muista sitä. Mä haluan rikkoa sulla kyllä noin. Se tuntuu kivemmalle minusta. Boom! No niin, nyt mä otan tän checkpointin. Mä en tiedä kannattaako toi ottaa, koska jos mä menen tänne. Ja mä kuolen täällä, niin tää tarkoittaa silti sitä, että mä en pääse niinku enää etenemään. Okei, eikä mä yritän olla kuolematta, oh god. Wait, tuolla on jotain. Oh, siellä se on ollut vaan one-upi. Oh god, se meni pois. Tule tänne joskus. Okei, fuck it, fine. Alright. Mä muun luokkasin tonne putkeen itse. Oh! Ton takia, I got it. Sori, ei ollutkaan niin niinku minä ajattelin. Mä oon vaan tyhmä. No mut sen nyt ties kaikki. Fuck! Kaikkihan sen ties, et Sami tyhmä on. Sami tyhmä on, kun yksinään on. I don't know what that did. Okei, mä nyt pidän tätä mukana. Sä saakli kuole, please. Käy se noinkin, you know. Et mä en vaan hyppää. Käy se noinkin. Mutta ei tässä on silti tää. Jos sä kuolet tuolla, sulle ei ole kaikkia näitä. Sä et pääse tänne hakemaan sitä... Sä et pääse tonne hakemaan sitä keippiä, millä sä pääsit menemään tästä eteenpäin. Niinku tästä. Tää niinku periaatsa on niinku... Jos ei täällä ei ole mitään, ei oo. Siis tuo on vaan okei. Okay. Onko tässä jossain joku? Invisible block. Fuck. Okei. Okay. Sun on pakko aloittaa alusta, jos sä kuolet. Joten älä ota... checkpointia. Koska sen näköjään vetää tän pelin ihan sekaisin.
Että vaikka sä olit avannut ton oven ja sä oot käynyt siellä, mutta kun pelin checkpointti ajattelee silleen, että sä et oo kerännyt kaikki näitä kolikkoja. Joka siellä on outo. God, mä oon tyhmä. Niin se peli luulee, että sulla niinku, sä oot sille, joo, et sä oot kerännyt näitä kaikkia, näitä kolikoita. Se on outoa. Ehkä jos se, ei kun mä otin sen checkpointin sen jälkeen. Vai otinko? Musta tuntuu, että mä otin sen checkpointin jälkeen, ennen kuin mä tota... Mä en muista. Oh god. Niin tota... Wait. Oh god! Fuck! Niin mä otin tuon checkpointin jälkeen vasta, kun mä kävin tuolla. Eiks jää? Joo, siis mä kävin hakee tän, mä otin sen checkpointin. Mut se ei siltikään muista tätä ovea, et se ois avautunut. That's weird. But okay, it's cool, it's fine. Oh, se ei sanonut mulle sitä. Just sana vapit. Sakli, miksi mulla on... No tässä se muistaa, mut heti jos sä niinku kuolet, niin se ei muista sitä. Tuuppas B-blokki sieltä, please. Okei, sä nyt halusit tulla sieltä. Okei. En mä oo mikään tuomitsemaan, okei. Noin. Noni. Nyt aletaan tässä. There we go. Otetaan sut mukaan. Ihan vaan siksi, että voidaan. Oh god. Painetaan susta. Oh god. Noin. Okei. Oh god, toi on niin tiukka loikka. That's so tight. Okay. Fuck! Ja nyt kun mä oon checkpointin ottanut, mä oon jumis. Toi pakottaa vähän niinku ton just, niinku et se joudut restarttamaan kokonaan. Okei, ei se mitään. Siis tässä ei mikään vaikeeta. Mulla on vaan niinku noi loikat jotenkin. Mä pitkään osaan niin hyvin ponkata omaan päätä niistä tohon seinään, että mä oon niinku tyhjy. Mä en saa vaan jossain kummassa loikata. Marjapelissä ei osaa loikata, niin se on aika huono merkki siitä, että kannattaisi ehkä niinku olla katsomatta mun videoita, okei. Musta tuntuu, että te ette saa mitään hyvää aikaisemmin, kun sitä katsotte mun videoita. Varsinkin, jos te haluatte nää... Oh fuck me. Mun pitää nyt painaa tuota! Jotta tää ei, kun ei mun pitää suokaa ottaa, koska mä tarvii sua nytten. Joten mennään tänne. Otetaan se meidän se keippi. Vaikka mä en oo ihan varma, se ei varmaan auta meitä pahemmin. Oh god. Wow, hyppäsi vähän liian korkealle, mitä mä halusin. Oh god. Mä ahdisti toi, että mä putoon. Just sillä, kun mulla olisi ollut tarkoitus niinku tota... Sanon nyt. Hei, you go away. Kiitos. Okay. Mä keskityn. I will focus. My energy will be all of focus. Oh god damn it. Come on. Sä kuolet. Miksi se nyt menny siihen reikään kuin aikaisemmin? Mä painoin oikeelle! Toivottavasti sekin, että eniten ärsyttävä just, että sä joudut aina aloittaa alusta. Se vähän pistää mun niinku silleen fiilikset vähän Ei se mitään. Me opimme koko ajan lisää. Sen, että mä en osaa loikata näitä tiukkoja loikkia ollenkaan. Se on hyvä osata ja tietää, että Sami ei osaa sitäkään. Sitäkään vähän. En mä edelläkään halunnut sua! Osut. Ja Blur. Näin. Ja sitten Dugui. Juurikin Dugui. Mä menen tonne, vaikka mä täällä on siellä periaatteessa vaan tämmönen niinku... Tää on vaan niinku off-off-meno.
Nyt mulla hävisi sana, mitä mun piti sanoa, mutta... Anyway, okay. Piti hakea kylläkin pieni viitta tästä, mutta eipä tullut sitäkään saatua tästä. On sekin saakeli. Sinä edelleenkin. Go away. Brrrr. Mä ainakin tykkäsin tosta soundista. Mä en tiedä miksi. Se on jotenkin hirveen kivan tuntunut. Koitin väistää ton tällä kertaa. Ei paljon väistänyt auttanut. Okei, mä otan suut. Näin. Up. Okei. Okei. Okei, mä kerkesin. Miten ihmettä mä tosta kerkesin? Okei, nyt tää saakeliin loikka. Niinku, pidä vaan oikeelle, paina oikeelle. Okei. Okei. Sitten mun pitää loikata oikein sen aikaan. Fuck! Mä en tiedä miksi mä kannan tätä B-blokkia, mutta tää on mun suoja, tää on mun kilpi, tää on mun kaikki. Oh my god! Sinä J.M. Perr... Tuo oli mun oma kärsimättömyyttä. Mulla alkaa taas kärsivällisyys vähän niinku olemaan silleen dagaput. Dagaput! Eiku ongelmahan on tässä juurikin se, että mä tiedän, mä pystyn tähän. Mä tiedän, mä pystyn tähän. I know! Mä en mene hakemaan. Fuck you! Ei kyllä totakaan pitänyt, mutta okei, okay, let's go. Ai niin. Mä sain tosta ton, okei. Okay. Niin tota... No, mä menen ihan omin avuin. Mä menen ihan omin avuin. Mä otan tän. Mä katson tän loppuun asti. I will take me with me all the way. All the way to the victory. All the way to the victory town. Yeah, let's go. Vitsi suoraan päin tulta. Suoraan tulesta päin. Through the fire and flames. Okei. Okay. Okei. Okay. Tässä on vaan vähän ongelma. Voi! Onks mä tappaa sut tällä? Mä en ainakaan noin. Mä oon kokeilla. Fuck! No ei, se vaan pompii sun päällä! Okei, okay. Älä vaan... Okei. Okay. Oh! Se oli noin lähellä se loppu ja mä kuolen saakeli noin... 45 sekuntia, kun herra jestas, okei. Okay. Jesus Christ. Okei, okay, mutta tosissaan mä jättän tän jakson tähän. Kiitoksia JM kaikista näistä kentistä, ja hei, kiitos edelleenkin te kaikki muut, jotka olette kenttiä laittaneet, että edelleenkin laitatte niitä, mutta niin kuin mä sanoin, niin mulla on nyt hirveä backlogi niitä tosissaan vedettävänä, niin mä koitan päästä todellakin kaikkien kenttään, mutta niin kuin voitte arvata, mulla on varmaan tullut... Varmaan jotain, nyt yhteensä varmaan jotain 300 kenttää tyyliin, tai 200 kenttää teiltä, joka on sinällään siistiä. Mutta herranjumala, mulla menee kohta ikä ja terveys. Mennään niitä kaikki läpi, mutta mä pyrin totta kai, pyrin jokaista kenttää ainakin kokeilemaan, okei? Okay? Mutta niin kun, mä menen nyt niitä tosi systemaattisesti järjestelmässä sillä tavalla, niin kun, että mitä mulla on. Sitten mä lähden niin kun menemään silleen tosi tasaiseen niitä lävitte. Mä tuun joskus pelaamaan siihen, vaan saattaa mennä valitettavasti tovi. Olkaa kärsivällisiä, please. Ja te olette ollut. Osa teistä ei oo. Mutta se on internetin juttu. Kuka ei osaa olla kärsivällinen täällä. Mutta kärsivällisyyttä, please. Please. Että munkin se järki pysyy täällä mun päässä, eikä se lähde juoksemaan karkuun. Mutta kiitoksille kerran, kun olette mukana toivottavasti yksittyä. Jos tykkäsitte parakaan tykkäämme tuota alaa puolta, arvostan todella sen teette. Muistakaa painaa myös tilausnappuille, jos haluatte lisää Super Mario Maker 2. Ja muistakaa myös painaa sitä tilausnappuille, kun tykkää nappia, koska te olette niin kauniita. Muistakaa pysyä oikein kauniin, hän taas ensi kerralla, ja se on. Moi moi!